Mä koulu eka kukaan oppi koodaamaan. Ei osaa edes. Mä laitan nyt kohta YouTubeen. Tässä kuuluu tää mikrofoni on päällä tässä Hermanni pädissä. oli. Niin sinä Torsti ja Hermanni oli ennenkin sinä. Sinä oot, mikä sä oot 4. Mä opin jo. Hei, Vatteri, mä opin kakkosella kooda jo arva minkä. Ton, oliko se nyt toi loputtomasti HP tässä mä en ole. Minäkin opin sen ykkösellä. Ja sinä olit silloin eskarissa. No mä osasin, tiesin sen koodin. Mä tiesin se koodin jo eskarissa, mutta mulla ei ollut silloin vielä pädiä eikä kännykkää, niin mä en voinut silloin vielä tehdä sitä. Masetaan. Akse. Valtteri ei ole lähellekään yhtä hyvää editointia. Ei. Mä sain ton kaverin latamaan. Mitä lataa? Tämä. Häh? Sen kapsun. Niin. Mitä mä haluan? Niin. Kyllä lähellä täällä on. Kyllä lähellä. Mä tiedän, kyllä tämmöisen nukuttua yörauhassa. Kyllä lähellä. Ihan Ai tää! mä en mennyt niikkaroina, että mä vaan pystyn. Kreaati. Kaikki tulee. Kreaati. No siis en kyllä tässä pelissä. Ville, eikö silleen, että kun mä lähden vähän suoraan, niin on kyllä Kato se lataa. Ei saa. Tässä on mulle hyvä. Ja Mä saan pitää video. Ja lähdin tässä koko koulun jäämään. Sampolino koko melukka. Ei koko melu simpansiini bananiini kadu. Tralalelo tralala. Orkalelo orkala. Ihan sama mitä mä puhun, ihan sama. Ei mut Matti, mä haluaisin aikaan. Ai minkä haluat? Niin, tässä settings. Advertorivaarus. Hei, onko kakkut hyvä? Ei oo. Kapkut ihan pasuttu. Vaikka mulla itse se onkin. Kapkut on oikeesti perfecto. Näitten takia kapkut on hyvä. No se maksaa jossakin. Näitten takia on kapkut. maksa ollenkaan. Mitä? Kyllä se maksaa jotakin joskus. Shut the fuck up! Shut the fuck up. Shut up, Kristen, ei se maksa. Varmaan. No siellä näkee, että osta jotakin. Siellä on tarjolla. Niin. Di. Look. Mä en tiedä. Tää on hyvä. Mä en sitten hirveästi puhu tästä videossa.
sitten se vaan räksi. 2G kokonaan. Tää on hyvä. Ensimmäinen domain expansion ja sit sä otat Infinite voisi. Niin sillä ei oo escapeä. Kulke. No. Mä oon täällä. Opin. Nyt on hyvä. Hyvä peli. Perfect peli. Ai mikä? Ville, pelaatko sä Ville, nyt lähti. Ihan täysillä äänet. Ah, hyvä. Tididididing. Ei, ootko hyvä peli? Mitkä aseet sulla on? Tää? Oot sä hyvä? Joo, ottanut mun nikkaruja. Blondies. Niin. Mutta ei haittaa. Mutta sehän voi oikeasti olla niin. Oliks tuolla Fire Raidista? Ai mitä? Näytä. Mä aina ihmettelen, miten nää on aina niin isoja nää hiilipaikat. Ai mitä? No hiilet. Rollissa Mm. 10 eri tyypillä on niin hyper. Kohta 9 niille vielä muistutaan. Minäkin mietin, onhan näytössä vai ei? Ja Muuten no niille. mä otin Ville. Ja mä sain sen. Onks tuolla Zombiersillä toi Fire Raidista? Mä en tarvii. Niinku mulla siinä Ville mun player jo kuvittunut. Mä menen laamaan ilman armoreita, ilman minä. En ota laavaa. Mistä se tulee? Ei tarvii kohtaa Fire. Ville. Mä otin ässiä. Ville. Sillä on se. Mulla on äsi. Mulla on se sillä. Se on hyvä se. Mä lähden sitten. Sä täytyt heti puuttua, sillä kun kaikki lähtee. Joo, mutta siis se. Ja aletaan sitten. Joo, aletaan kunnon. Vähän niinku satustetaan ja niinku Flowia Diavextrön. Tube tuli jo. Ota hetki. Ota hetki. Tää kestää niin pitkään. Ai, kuka toi on? Minä nähnyt nimeä enää.
lopetatte videon.